Isä, ei ole mitään syytä, miksi sinun pitäisi jäädä tänne yksin. Oikeastaan kyllä on tässä syytä. Mikä? Mistä sait tämän rasian? Se on ollut meidän suvun hallussa. Tämä on hyvä paikka. Täältä sitä ei koskaan löydetä. Key grab assignment doesn't fit. Oh, that one. What do you mean that one? Old storage room key. Storage room? Down in the cellar. Any ghosts or phantasms down there, Mackie? Uncle Tomas was a little creepy, though. He was a loner and a mute most of his life. Most of his life? Yeah. So he spoke at some point? He spoke on his deathbed. What did he say? Kororashia, Amuleti, Nodenarki, Ala Avesita.